Siinä lentää parikymmentä meikäläistä Messerschmittiä. Ja radio syytää tiedotuksia. Ensin se ilmoittaa muutamasta kymmenestä kohden. Sitten se ilmoittaa jo sadasta kohden. Ja kun se viimeinen ilmoitus tulee, se tuossa liikkuisiin itäpuolella on lukematon määrä kohdalla. Ja kone on, minunkin koneen ja Messerschmittin suunnattu juuri siihen paikkaan, missä on lukematon määrä viholliskoneita. Ja kun sieltä sitten ilmestyy taivaakantaa mustia pisteitä, ensin silmä erottaa jonkun ja sitten erottaa jonkun valtava mehiläispalvi tulee sieltä. Mustia pisteitä ja niitä tuijottaa tietää, että jokainen musta piste on hävittäjä, jos on vähintään. Lentokonetykki ja kaksi raskasta konekyveliä, jokaisessa istuu mies, joka tulee sinua tappamaan. Ja kun siinä ajat vaan niitä mustia pisteitä kohti ja se siinä suurenee hävittäjäksi, niitä hävittäjiä on sitten silmän kantamatta, ei mihinkään katso. Ja päin ajat. Minä sanon, että kyllä jos ei siinä sydän pompota ja käsittäisi ihmiselle, niin se otti jollain tavalla päästään pihaan. Vielä tänäkö päivänä mä en ymmärrä, että on Messerschmitt, se menee 500 kilometriä tunnin. Ja siinä on ohjaussauva minulla kädessä. Ja kun ei tarvitse murjasta siitä ohjaussauvasta pystyyn ja muuta, niin sä pääset 500 kilometriä vauhdilla turvaan. Mutta sinä et tee siitä, vaan menee. Eikä yksikään siitä taistelimista, niin tee siitä, vaan kaikki menee. Ja jokainen tietää, että kohta joku meistä kuolee. Niin sitä tunnelmaa, mikä siinä on, niin sitä ei pysty sanoa kuvaamaan.